Joko se on päällä? Heti alkuun Teemulle terkkuja. Terkkuja Teemulle. Teemu, mä tiedän, että sulla on ollut nyt vaikeita aikoja ja sulla on vähän hermo kireellä ja sä oot tosi vihainen ja äksy. Sä potkit niin kassiakin viikolla salilla. Jonka mie näin. Se kaikki johtuu nyt siitä, että Teemulle on tullut rabies. Teemu on raivohullu. Sille on tullut nyt rabies ja eilen prässisarjan jälkeen niin potkas Jarin kassia, jonka mie näin. Kaikkein kamalintahan siinä on se, että ei pyytänyt edes anteeksi. Ei se pyydä anteeksi. Ja sitten tuon koukistussarjan jälkeen niin minua tönäs. Se on totta, mä näin kyllä sen. Ja sen näki Jari. Kyllä. Niin, Teemua tietysti harmittaa se, kun se ei päässyt meidän mukaan Mikkeliin. Me ollaan menossa nyt Mikkeliin. Mut se täytyy ymmärtää, että me ei olla vihaisia Teemu. Me ei olla vihaisia. Me ollaan huolissaan. Tää on jäätävä taakka, mitä me kannetaan nyt sydämellä. Nyt Teemu ensi viikolla istutaan alas ja jutellaan. Ei semmoista ongelmaa, ei semmoista solmua ole, mitä me ei auki saada. Puhumalla. Paitsi puhumalla. Saunasolmu. Mun mielestä on tosi tyhmä kuvaaja naulaa, kun me tehdään vakavaa videoa. En mä pysty tähän. Teemu. Kaikki muut solmut me tullaan naukaseen, mutta ei saunasolmua. Ei. Se... Ai. Taisi vähän kuva heilahtaa. Minä sä lähet? Sitten se on tuossa. Vertti lähtee nyt. Älä mene. Onko sulla vielä nauha päällä? Oh. Okei, vaan mennään asiaan. Vaikka toi on iso asia ja vakava asia, Se on iso. Se me hoidetaan ensi viikolla. Se on pakko hoitaa, koska Teemu on yhtä kuin me. Teemu on perhettä. Yksi kaikkien ja kaikki Teemun puolesta. Kyllä. Teemu, tää asia laitetaan kuntoon. Mutta on siihen oikeesti ihan niinku oikeesti syykin, miksi Teemu on vähän ollut äksy ja kiukkupussi ja aavistuksen jopa väkivaltainen. Teemu aloitti dieetin. Teemu ei enää saa karjanpiirakkaa ennen reeniä. Et sehän totta kai pikkusen... Kyllä se laittaa mielen matalaksi. Kyllähän se laittaa mielen matalaksi ja sitten vähän se tossu alkaa painaa. Mutta kyllä se siitä, me taistellaan tääkin sota, me voitetaan se yhdessä, Teemu. Kyllä. Yhdessä näistä mennään. Lahessa oltiin muuten vähän aikaa sitten. Täällä oli jo, mikä näyttely täällä oli siinä? Täällä oli ihmisnäyttely. Ihmisnäyttely. Nytkin ollaan Lahdessa. Mennään ohi kovaa kyytiä. Ollaan menossa Mikkeliin. Mikkelissä on kuntokeskus Ote, eikö ollut tällä? Kyllä, ja siellä on tänään Bulja Vertti ja sitten aavistuksen ylipainoinen valokuvaaja. Meillä on siellä tänään hieno päivä tulossa. 9. päivä tammikuuta, eli tämmönen vuoden eka retki, ja tästä tää touhu nyt sitten lähtee etenee. Ja 445 lähdettiin Suomen parhaasta kaupungista, kunnasta eli Pirkkalasta liikkeelle. Ja nyt on 6.30 ja Lahti on ohitettu onnistuneesti ja matka kohti Mikkeliä on hyvällä mallilla. Joo.
kohta pysähdytään aamupalalle. Meillä on reeni kello 10 on meillä reeni. Me syödään tossa jossain kohtaa ja Se on aamupala. Aamupala syödään runsas aamupala, mutta meillä on semmonen jako. Syödään Vertin kanssa sitä proteiinia ja otetaan rasvaa tällä hyvin aamuun. Valokuvaa ja Tonoppa. Se syö kaiken hiilarin. kyllä. Tonoppa onnistuu aina näissä reissuissa välttämään proteiinin. Ja ainakin ne hyvät rasvat. Tomppa on erikoistunut lyhyisiin ja nopeisiin sokereihin. Mut sitten mehän ollaan tehty toinen juttu myös. Mehän ollaan jätetty myös maitotuotteet pois. Syystä, että maito. Kaikki tietää mistä maito tulee lehmästä. Kaikki tietää mitä lehmät syö. Hiilihydraattia. Eli näin me vältetään tää, ettei saada välillisestikään sitä. Eikö näin? Se on ihan totta. Eilenhän sä teit mihin vittu me mennään? Tänne. Eilenhän niin Vertti teki semmosen huomioon tossa, kun mä sanoin sille, että huomenna tehdään evääksi, tehdään lohta paljon mukaan, että se on hyvää. Vertti sanoi, että ei se enää ei käytä lohta, koska se näki semmosen videodokumentti, missä lohi söi jotain vihreätä siellä järvessä vai meressä, missä helvetissä ne olikaan. Nyt meillä ei ole lohtakas sitten. Ja olla katsomatta noita luontodokumentteja vähän aikaa, ei ole kohta enää mitään. Mutta näillä mennään. No compromise, no Leikkasin muuten eilen excuse, varpaan kyllä. no carbs. Leikkasin eilen illalla varpaan kyllä. Uusilla varpaankynsillä. Mikä se mukavampaa? Mukavampi matkustella. Kyllä ne on hyvä. Hyvä välillä on pikkusen huolehtia siisteydestä ja hygieniasta ja kaikesta tämmöisestä mahdollisesta. Se on nyt tämän reissun yksi tarkoitus myös, että saataisiin tuolle Tompalle nämä asiat järjestykseen. Äskenkin se meinasi polttaa tupakkaa täällä autossa. Mutta lähti tästä. Matka jatkuu. Jep. Muistakaa. No excuse, no compromise, no carbs. Noniin, aamupalalla ollaan ja koska ihmisten näin reenataan, niin me halutaan tietysti täytettä vähän lihakseen. Niin tehtiin poikkeus ja otettiin hiilihydraattia. Tällä me saadaan kivasti painetta loppuun. No ja sä voit kertoa sen salaisen aseen siellä, että meillä on kurkkua niin sanottuna normaaliversiona. Lisäksi myös suolakurkkuna. Siitä saadaan natriumia. Sillä se vasta se pumppi lähtee. Yksi asia, mikä sitten silmittömästi vituttaa joka kerta, kun ne tämmöisiin aamupaloihin tulee, on kananmuna. Jokainen mieshenkilö ainakin tietää, aika useampi nainenkin varmaan, että löysä muna ei välttämättä ole aina hyvä. Se löysä muna tällä aamupalallakin ei ole hyvä. Helvetin vaikea kuoria. Ja toisekseen epämiellyttävä. Helvetin vaikea erotella kello. Että pyritään pitämään sen muna kovana. Helpottaa asioita. Mitäs itse otit? Leikataan. Tomppahan sitten lähti taas rakentamaan aamupalaa sillain hyvin tomppamaisesti. Silloin kurkkua, joka on yllätys. Se on todennäköisesti ihan vaan Näön vuoksi. taas näön vuoksi. Siellä on vähän lihapullia, Joo. nakkeja. Juh. Sitten se on
ottanut vähän kinkkua, joka on hyvä, niin se on saanut peitettyä noilla kinkuilla noin Karjalan piirakat sieltä. Mikä se? Ja voisili. Missä me ollaan? Täällä. Voitko vielä vähän selvä? Mikkelissä. Perillä ollaan. Kauan teillä on sali tässä ollut? Vuoden ollaan nyt oltu tässä. Aloitettiin vuosi sitten tammikuussa. Joo. Me voisin nyt synttärit näillä, mutta nyt Joo. hyviä pyöriä. On koko ajan paremmin väki löytänyt meille. Tosi hyvin on lähtenyt pyöriä sali. Kyllä tyytyväisiä ollaan. No varmasti. Teillä on hyvänäköiset uudet laitteet tuli. Kaikki tuolla ja vehkeet, niin kyllä varmaan Joo. Technokymin laitteisto pääasiassa. Nyt on joku Precorin laite ja nyt on tilattu itse asiassa Precorin hakki uutena siihen tulossa. Ja pikkuhiljaa monipuolistetaan tuon laitteistoa. Onko asiakaskunta minkälaista teillä pääasiassa? Onko ihan laajasta laitaa vai onko jotain? On hyvin laajasta laitaa, että ikäharukka on varmaan tyyli 13-75-vuotiaat ja enimmäkseen jo kuntoilijoita, mutta sitten tietysti ihan näin vakavastikin treenaavaa porukkaa jonkun verran. Se on hyvä, että soveltuu niinku kaikille, että pystyy reenaamaan, oli kisamielessä tai omaksi. Joo, eikä se tämän kokoinen kaupunki kuin Mikkeli niin ei pysty erikoistumaan mikä yhteen kohderyhmään. Pakko tehdä sellainen sali, että se toimii niin kaikille, että pystyy käyttämään mummat, vaaret ja nuoret ja kaikki kilpailevat, että se olisi niin monipuolinen. Miten saako sitten, jos ajatellaan tulee uusi asiakas ja sille jännittää tulla salille eikä oikein tiedä mitä pitäisi tehdä, niin teiltä saa treeniohjelmaa, ohjausta? Joo, meiltä löytyy ihan kokonaisvaltaisesti kaikki PT-palvelut. Kaikki PT-palvelut ja sekin löytyy ihan aloittelijasta ja sitten meillä on kilpavalmennettavia myös. Joo. Eli löytyy kilpailuvalmennettuja bikini fitnessistä, löytyy body fitnessistä, klassikista ja nyt on kehorakentaja ja aika monipuolisesti. Joo, eli oli tavoite mikä tahansa, niin saa kyllä jeesiä. Kyllä. Hyvä homma. Niitä kannattaa käyttää niin kuin aina. Minä suosittelen ainakin käyttää niitä PT-palveluja, koska se on hyvä oppia heti tekemään ne asiat oikein, niin saa tuloksia, koska yleensä se into ja motivaatio laskee siinä kohtaa, kun käy ja mitään ei tapahdu. Yleensä se johtuu siitä, että ei vaan tiedä mitä tekee. Ei mitään. Katsellaan päivän mittaan tuossa vielä tarkemmin, nähdään vähän, että mitä kaikkea tuolla sali sisältää ja jutellaan vielä lisää. Mun mielestä paljon, jos puhutaan mitä fitness pitää, niin se pitää myös lenkkeily. Kun lähteekö lenkkeily sitten pois, kaikki rupeaa vaan joukaamaan ja vetään pilatesta, ei se nyt ihan niinkään käy. Että eiköhän kaikille löydy sijaa vielä. Se, että jos me mennään sinne hännän huippuun, eli niin kun, sitä en osaa sanoa, että onko tänä vuonna vähemmän kilpailijoita fitnesskilpailuissa kuin viime vuonna. Sillä ei taas mitään tekemistä tämän asian kanssa. Sehän on ainoastaan, moni käy lenkillä, mutta helvetin harva juoksee kilpaa. Eli täytyy erotella ne kaksi asiaa. Yleensäkin, jos puhutaan siitä, että mikä on kehonrakentaja. Mä kysyn nyt toimittajalta, että mikä on kehonrakentaja? Kysyt liian vaikean kysymyksen. No, kehonrakentaja on varmaan semmoinen, joka yrittää saada lihasmassaa itseensä. No mikä sitten, jos toimittaja haluaa saada pyöreämmän pyllyn ja rupeaa reenaamaan sitä pyllyä, että saisi pyöreämmän lihaksesi, niin eikö sä ole kehonrakentaja sillä tavallaan? Sä olet juuri ihan samanlainen ihminen kuin minäkin. Mä haluan kasvattaa koko kroppaa, niin sä haluat muokata sun persettä paremmaksi. Sä oot silloin kehonrakentaja, vai onko se silloin vain kehon osan rakentaja? Mutta siis se on ihan sama asia. Että nyt tämä niinku fitness jos fitness voidaan sitten yleistää sillä, että jos se taittuu, niin haluaako silloin mukaan sitten kaikki naiset olla lättäperseitä ja niin kun, ei varmasti näin ole. Eli kyllä se fitness on taas niin kun, mulle sana fitness tarkoittaa niin kun, tervettä elämäntapaa. Let's work together. Toppa. Mä tuun. No niin. Aletaanko hommia? Tuleeko teistä joku Kallio Jaakko? Okei, se on seuraava ryhmästä vasta. Ei muuta. Se on tärkeää. Eli tänään jumpataan erityisesti takareittä ja persi. Ja jotta me saadaan tästä niin kuin
mahdollisimman paljon irti, niin lähdette tekemään. Ensimmäinen virhe on se, että te voitte kysyä, että monta toistoa te teette. Mistä hevon pitusta me se tiedetään, monta toistoa te voitte tehdä. Semmoinen kysymys, montako toistoa mä teen, niin se on ihan sama kuin meikäläinen, jos silloin tällöin, jos pääsen saa seksiä, mä asetun sinne emännän taakse ja sanon, montako kertaa saan tökkästä. Ei vittu, mä vedän loppuun asti ja nopeasti. Ei vaan, tänään tehdään sillä lailla, että jotta me saadaan mahdollisimman paljon irti tästä reenistä, teitä on 5 reenaamassa, ei mietiä toistoja, vaan teille sanotaan, milloin te aloitatte, ja teille sanoo, milloin te lopetatte. Jos se kone hyytyy ennen sitä, sitten vaan yritä. Mitä treenaaminen on? Kertokaa mulle. Antaa kaikkensa vetää Se on epäonnistumista. Aha. Ikinä ei saa pelätä sitä, että epäonnistutaan jossain liikkeessä, vaan siihen pitää pyrkiä joka helvetin vitun kerran. Tänään se on helppoa, te ette mieti yhtään montako toistoa teette missäkin. Te vaan teette, teille sanotaan, tehkää, lopetetaan, vaihdetaan liikkeelle. Eikö se ole tänään helppoa? Hyvä. Tehdään hyvä reeni tästä. Eli tulkaa vaan tänne, katsotaan. Hyviä toistoja. Ja vielä 15 sekuntia. Ja välittömästi kun tulee minuutti täyteen, mennään sinne liikkeen puoliväliin. Ei mitään taukoa, vaan suoraan tästä puoliväliin. Toistoja. Ja se. Hienoa. Hyvä. Vielä joku yrittää tehdä jotain. Oli hyvää tekemistä, hyvin pidit koko ajan paketin kasassa ja yritit koko ajan, vaikka ihan selvästi välillä tuntuu vähän raskaalta. Mutta tosi hienoa tekemistä, jatka samaan malliin. Hyvä. Ole hyvä. Ei se haittaa. Joo, kiitos. Se on vähän tavaraa sisällä kaikille. Otetaan ryhmäkuva vielä meistä, niin Yes. ikuistetaan tilanne. Olkaa hyvä, siitä vaan. Äläkää karatko. Ole hyvä, kiitos.
Paljon mentojaa alkuun ja sitten loppuu houvista. Myös seurataan perässä. Joo, mennään katsomaan. 120 maksimi. Puolelle. Se riittää ainakin mulle. No kyllä se joo metsätyöt kapealla. Liian kyynärpäät lähelle kylkiä siinä. Saadaan kova venytys siihen ojentajaan aina. Tää tulee. Joo. Eli leuan kohdalle suunnilleen tiputetaan se tanko. Otatte otteen niin vähän niinku tekisitte kapeaa penkkiä. Leuan kärkeen tanko, kyynärpäät kapealle, saadaan venytys sinne ojentajiin. Työnnetään ylös ja supistetaan. Sitten penkkidippi viimeisenä. Jalat suorat koko ajan. Perse lattiaan. Ja jännitys aina yli. Aina lukkoon kädet yli. Tuo. Noin. Eli vähän alaspäin. Leuka ottaa sieltä. Yes, just vaan. Noin, ja toi. Ja vielä. Kaikki soittu pois mitä. Ja siellä. Tervetuloa! Aina ihan pikkusuorassa käsi täällä. Ja niitä voi tehdä. Estisti. Vielä. Ja vielä. No niin. Työnnä. Kerran vielä. Mulla vastaan. Jep! Koko ajan väännä kylpyä. Tässä kylkiin. Vielä. Mennä vaan. No ja vielä. Ja suoraan. Yksi vielä. Noin. Sieltä ja suoraksi. En näitä. Noin. Ja silloin. Suora. Ja kerta. Kosto. Noniin. Sieltä. Yes. Työnnä. Nyt on. Vuoro. Joo. Hitaasti alas. Ja
5. 3. Hyväksytty. Muista. Hyvä. Joo, vielä. Suoraksi! Moi! 5 kun se sai. Se 5 oli aika hankala. Niin. Eli 4. Lähtöä. Ja vielä. Ja suoraksi. Paina. Lukko. Hyvä. No. Nätimpi oli. Monta. Tuo vitonen oli nätimpi kuin Eli sulla. tasapeli. Vitut. Ei voi olla tasapeli. Ei. Siinä saa tyylipisteen. Verttihan on se, että se huijaa joka helvetin jutussa, se on mahdollista. Kyllä pääsee. Siitä. Lyhyt puoliin. Suoraksekas. Ylöpää paikallaan ja suorasta oikein. Suorista nyt aina vähän nää. Hieno. Höp. Aina paina. Puolen väliin. Vähän pitempi liike. Kevenee aina kun tullaan lähemmäs. Laita. Ja viimeinen tuosta alla. Vielä. Joo. Ja askel eteen. Oliks vaan? Ja kerta! Ja pidä! Ja paina vastaan! Pidä! Pidä! Aina! Sinne ja vielä. Ja vielä. Pidä! Nyt paina vastaan. Paina vastaan. Paina vastaan. Loppuun asti paina vastaan. Hyvä. Jännitää! Siellä. Noin. Yes. Eihän niin se itke. Eihän niin se itke. Ei, ihan mennä. Hyvä jää. Se oli siinä. Hyvä. Joo. Saatte vielä. Joo, kyllä tän riittää. Saatte vielä siitä vähän Muistoa. ja kiitosta osallistuneesta. Teillä on seikkiä ja sen semmoista. Ei muuta kuin kiitoksia molemmille. Tässä me todella tuo kuva. Otetaan kuva vielä porukalla. Tuo kamera.
98 kilpailin ensimmäisen kerran. 180-kilosena poikana oli siellä lavalla. Siinä ei ollut paljon kehorakennuksen kanssa tekemistä, mitään muuta kuin väri. Tajus, että siitä 130 kilosta ei jäänyt, kun alle 80 kiloa jäljelle. Se oli vettä ja rasvaa se kaveri siihen aikaan. 99 kilpailin seuraavan kerran. Marko kilpaili silloin itse asiassa kanssa. Joo, siinä samassa sarjassa. Samassa sarjassa voitin. Näin kolmas. Ja siitä se oikeastaan alkoi mulla sitten etenee se homma ja nyt on kilpailtu kehorakennuksessa, on kilpailtu penkkipunneruksessa ja tullaan kilpailemaan ainakin kehorakennuksessa. Tuskin enää penkkipunneruksessa, sitä koskaan tiedä, mutta näillä näkymin ei sinne puolelle enää ole paloa. Valmentamisen aloitin 90-luvun loppupuolella ensimmäisiä ohjelmia tein ja siitä päivästä lähtien niitä on sitten tehty. Nykypäivänä henkilökohtaisia valmennettavia ei enää pysty pitämään kuin tietyn rajallisen määrän ja katsotaan, jos jossain vaiheessa aikataulut sallii, niin sitten niitä enemmän. Viimeiset 5,5 vuotta, kohta 6 vuotta on pyöritetty FitFarm-nimistä yritystä ja siinä riittää tekemistä ja enemmän mun tarpeeksi. Joo, eli minun nimeni on Harjuniemen Vertti. Mä oon Rovaniemeltä alun perin kotoisin ja lähdin sieltä jossain kohtaa Kuopion pelastusopistoon. Ja sieltä kun valmistuin 5 vuotta sitten, niin sain Tampereelta töitä ja muutin sitten sinne ja siellä asustelen edelleen. Mulla oikeastaan lähti... Pirkkalassa. Pirkkalassa, korjaan, joo. Me harrastin oikeastaan pienempänä ihan kaikkea. Että meidän isä vei minut alun perin painiharjoituksiin, me oli varmaan 5, vei sinne ja sitä hommaa alettiin ensin menemään ja me itse asiassa tein ensimmäisen dieetinkin 6-vuotiaana. Piti olla illalla syömättä leipää, kun piti seuraavana aamuna kisoissa olla alle 28 kilosissa. Koska jos ei olisi päässyt sarjaan, niin olisi joutunut 34 kilosia ja sitten olisi tullut huolella myllyä. Olisi tullut jo ekaluokkalaisia vastaan. Mutta sillä lailla lähti oikeastaan mulla ja oikeastaan jossain siellä tosi varhaisessa vaiheessa, kun me painin, niin me varmaan lukenut jotakin alan lehteä, jossa on ollut joku lihaksikas kaveri ja sitten me katsoin, että rintalihakset, se on se juttu, että ne pitää olla. Ja sitten me painiharjoitusten jälkeen salatein käsipainolla jotakin, se ei ollut varmaan siellä päinkään rintaliike, mutta me siellä jo testailin niitä ja sitten me aina niillä vähän värkkäilin. Sitten me autotallissa niillä värkkäilin ja muuta ja oikeastaan se pysyy aina niin kuin sillä jollakin lailla siinä, vaikka sitä painihommaa mentiin tosissaan ja uintia mentiin tosissaan ja kaikkea mahdollista. Mutta se oli aina enemmän ja vähemmän minä yritin värkätä niillä painoilla, ne jotenkin kiinnosti hirveästi. Ja sitten jossain murrosiän kohdalla alkoi kiinnostaa paljon muukin kuin se painoilla värkkääminen ja urheilu. Ja siis jossain kohtaa minä sitten jätin ne painit ja muut ja sitten oikeastaan se salihomma oli ainoa mikä siinä niin kuin pysyi. Ja sitten sitä alettiin niin kuin enemmän ja enemmän siinä menee. Ja sitten me jossain kohtaa, me kuitenkin myös sitä 6-vuotiaasta asti kilpailuun, niin sitten kun sä oot aina kisannut, niin on aika vaikea reenata sillä, että reenaanpa vaan omaksi iloksi, kun sulla on aina ollut joku tavoite, mitä varten siihen teet. Niin sitten salihommassa alkoi myös kiinnostaa, että tätä pitää nyt johonkin saada purettua tätä energiaa. Että me reenattiin jotain varmaan 20 kertaa viikossa, ihan vaan huvikseen, mutta sitten jossain kohtaa tuntui, että onko tässä niinku, pitäisikö tämä johonkin kanavoida. Ja sitten me kävin vähän tekemään jotakin vahvaa kisoja, kävin voimanostokisoissa ja kaikissa tuommoisissa. Pääsi vaan jonnekin kilpailemaan. Se ei koskaan tähännyt niihin kisoihin se reenaaminen, mutta johonkin piti aina vaan päässä. Mitä se kova treenaaminen on? Mitä se on? Kuka tästä treenaa kova? Kerro, mitä tarkoittaa sulla kova treenaaminen? Kyllä sitä ainakin tulee yritettyä. Että mä kysyin, että kuka treenaa kovaa. Mä en kysynyt, kuka yrittää treenata kovaa. Mitä on? Niin täysiä mitä pystyy. Miksi et sä treenaa yli? Miksi sä tyydyt siihen, mihin sä pystyt?
joka treeni, joka toisto pitää olla täydellinen. Mutta siinä tarvii muistaa semmonen juttu, ettei silti voi niinku vaan silmittömästi tehdä ja lyödä päätä seinään koko ajan, vaan pitää olla just järkevä, käyttää sitä päätä, miten sinne eteenpäin mennään. Aina suunnitelma, mitä me tehdään, mitä me tarvitaan, ja se pitää saada ennen sitä seuraavaa kisaa. Silloin sitä voi tehdä niin. Mutta aina pitää olla se suunnitelmallisuus siinä hommassa. Se on yhtä tärkeä kuin se päämäärä siellä. Se ei vaan tule niin, jos on jo reenivuosia takana useampia ja edelleen, niin silloin pitäisi niinku ymmärtää se, että jotainhan mä teen päin helvettiä. Jotain mun pitää muuttaa. Ja sitten täytyy tehdä, minkä se vaatii. Et kuinka monella täällä on oma reeni takaolkapäällä? Tuut erikseen salileväätte, laturit, reenijuomat, palautusjuomat vain takaolkapäitten takia. Jos joku on laittanut vaikka, Jari kertoo monesti esimerkkiä siitä puurosta ja hillosta. Jos joku on aina laittanut hilloa puuroon, niin se pelkkä puuro ei maistu kauhean hyvälle, jos on aina tottunut sen hillon siihen saamaan. Elikkä sieltä joutuu luopumaan niistä asioista. Se Sirpa 52 vuotta kebabin hakija joutuu luopumaan siitä kebabista. Se voi kuulostaa tässä pieneltä jutulta, mutta se voi olla sille iso. Ja se on vain yksi niistä asioista. Ja se täytyy hyväksyä, että tietyistä asioista täytyy päästää silloin irti. Se ei voi jatkua samanlaisena se elämä. Joudutaan kieltäytymään esimerkiksi viinilasillisesta tai alkoholista, saunakaljasta tai jostain. Siitä tunnetaan sen takia syyllisyyttä. Eikö se ole sairasta? Mä haluan tehdä täällä niitä asioita, mitkä tuntuu musta hyvältä ja mitkä tekee mut onnelliseksi. Laitetaan aina kaikki muu etusijalle kuin oma hyvinvointi. Luulot omasta fysiikasta oli vähän eri, mitä sitten totuus tuli. Sillä lailla. Kyllä. Kuka tietää, mitä tarkoittaa epämukavuusalue? Ja sitten siihen päälle ristitaljaa. Se menee loistavasti tonne nuin ja sitten siihen päälle tehdään vielä tangolla pikkusen penkkiä. Se ei enää mene oikein perille, mutta se penkkiä kuuluu tehdä. Tää on yksi juttu, mikä helposti käy, mitä mietein tosi monta vuotta. Minä ajattelin, että tää reeni, kun nämä liikkeet on niin hyviä, ja sitten ajateltiin tietysti, kun reenattiin aina sillä mulla oli reenikaveri. Ja mulla oli tosi hyvä reenikaveri, ja siis on edelleen minun reenikaveri ja muuta. Mutta aina kun tehtiin sillä samalla porukalla, niin sehän on mukavuusalue silloin. Mulla on sellainen oma ajatusmalli, mistä mä oon pitkään sitä toteuttanut ja oikeastaan niin kun viime kesänä mä olin lomalla ja mä kirjoitin siitä ensimmäisen kerran julkisesti ja se on sellainen, kutsun sitä itse pyhäksi kolminaisuudeksi. Se pyhä kolminaisuus tulee siitä, että mulla on elämässä 3 tärkeää asiaa. Treenaaminen, kilpaileminen, business, perhe, parisuhde. Mennään vaikka, otetaan nyt tämä epämukavuusalue. Treeneissä pitää pyrkiä epämukavuusalueelle. Ja sinne on mentävä joskus. Sinne on mentävä usein, jos halutaan kehittyä. Jokainen, joka on ollut parisuhteessa, tietää sen, että on asioita. Tietää, että nyt kun mä tämän sanon, niin ei toi saatana tykkää tästä. Mitä se on? Se on epämukavuusalueelle meno. Eikö? Se, että meidän treeni toimii, meistä jokainen kehittyy, niin sitä varten meillä täytyy olla 100% luottamus toisiin. Luottamus taas sitten mun yhdessä osa-alueessa bisneksessä. Se on ihan selvä. Mun pitää luottaa mun yhtiökumppaneihin, mun pitää luottaa mun työntekijöihin, jotta se homma toimii. Parisuhde. Ei tarvitse varmaan selittää. Silloin kun siihen sarjaan valmistaudutaan, huudetaan, meuhkataan ja räyhätään, se ei se ole keskittymistä. Se on semmoista idioottimaista meuhkaamista, jota näkee aika usein. Jos dietaaminen alkaa niin kuin vituttaa ja kiukuttaa, niin mulla on siihen helppo ratkaisu, rupeaa syömään. Se on sillä, sitten jos se tekee se hyvän olon. Että se pitäisi oikeastaan olla se kisaaminenkin enemmänkin seuraus, ei syy.
kuinka moni teistä on, että kilpailu on saanut rahaa siitä, että on mennyt sinne? Millaisen tilin teitte, kun menitte lavalle, vai oliko toiseen suuntaan, että meni rahaa? Mulle on perhe ja tämä ajatusmalli, ne on ne ihmiset, ketä mä kutsun kotiin, ketkä on tervetulleita mun kotiin. Mun mielestä on niin kuin sairas tämmöinen suomalainen ajatusmalli, että kutsutaan ihmisiä kotiin, kylään, sit salaa toivottaa, että vittu vois lähteä. Jokainen tietää tämän. Ja nyt ne tulee, se pariskunta tulee meille, voi perseen. Toivottavasti ne on nopeilla ja jo kauan. Kiitos teille, jaksoitte kuunnella. Kiitos itsellesi. Toivottavasti jotain muuta kuin pelkkää turhaa puhetta ja jotain, jos haluatte, niin nyt me mennään vähän ruokailemaan. 1 alkaa ryhmätreeni ja sen jälkeen me jäädään tähän, me ollaan täällä vähän aikaa, jos haluaa joku vaihtaa sanaa, ihan tulla jutteleen, ottaa kuvia tai mitä tahansa, niin nähdään sitten tuossa edessä varmaan 2:30. Jalat ulos. Haetaan se pohjasta. Ihan pohjasta. Kas näin. Ja nyt. No niin, ja lähtee nyt. Ja painaa liike. Tehdään. Vielä ehtii. Ja heti. Pitää taistella. Ja muutama sekunti ottaa ekstraa tähän. Ja vielä. Ja vielä. Jännitys. Lepa. Kolmeilla. Taistelekaa. Päkiälle, kunnolla päkiälle. Korostatte päkiä. Käät on lantiolla ei reisillä. Polveella. Pysyy. Hyvä. Isa. Siellä. Hyvä. Yes. Hienoa. Hyvä. Täällä on jokaiselle pieni pussukka muistoksi. Tulkaa hakee. Tää on meidän yhteistyökumppani Elikkä Spirit Fitnessiltä ja täältä. vähän muilta. Olkaa hyvä. Kiitos. Ei tarvi ihan. Kunnon hyvä reissu. Noin. Huomenna mennään. No. Kiitos.
No niin. Ihan loistavasti teki kaikki. Harvoin on siis näin, että koko porukka vääntää noin täysillä. Hienosti. Meillä on edellisessä ryhmässä siellä annettiin parhaiten tsempanneille henkilöille Jutan voimakirja. Nyt on Jutan uusi kirja annetaan. Ja meillä on itse lopussa kisa. Ja mun mielestä se palkinto menee kisan voittaneelle. Eli sinulle. Tää on todella huikeata tekemistä kaikilta. Kyllä. Hyviä tekniikoita, hyvää hallintaa, hyvää asennetta. Mutta tän ratkaisi selkeä kilpailu. Kyllä. Ole hyvä. Jos olisi tsempin perusteella annettu, niin olisi luullut sulle. Aika varma, että se on vikkeen paikka. Ei se ainakaan kaukana Voidaan ole. ottaa vielä ryhmäkuva. Yes, kiitos. Syödäänkö ennen kuin lähdetään vai syödäänkö? Mulla on nälkä, koska mulla on menee sen supivainaan kanssa. Syödään ennen kuin lähdetään, voidaan ajaa siis. Joo. Like a motherfucker. Like a motherfucker. Enää katso muuta. Se päivä, kun meillä on talous kunnossa, se päivä tulee. Niin? Sitä päivää kohden mennään joka päivä, siksi me tehdään tätä hommaa. Joo. Sinä päivänä me otetaan mukaan tänne ammattikuvaaja. Hei, katsotaan. Katsotaan. Kato, Oho! mikä se siellä oli? Mikä se siellä No on? ei paljon mitään. Oli. Ei kannatti sortsin punttiin piilottaa. No oi jo perkele, tarvi kääntyillä ihan hetkeä. En saa tällä. Tää on päällä. Ei jumalauta. Toinen siellä. Ja siinä. Ja siellä. Ei. No, mitä sä Oho, haluat? ei mitään, mä pistin päälle tämän. Onko sulla kamera päällä? Oh. No niin, nyt me ollaan päivä saatu pulkkaa. Päivä meni helvetin hienosti. Kuntokeskus Ote oli tyylikäs paikka ja ryhmäreenit, luennot, omat reenit, kaikki meni niin kuin pitikin. Ainoa asia mikä taas tyypilliseen tapaan näissä reissuissa, joka on laittanut niin sanotusti kapuloita rattaisiin, on meidän kuvaaja Tomi. Mutta kiusa on pienikin kiusa, sensorit huutaa autossa ja kaikkea. Mutta ei se mitään. Hyvä reissu. Tähän asti tässä on vielä muutama tunti köröteltävää, mutta se menee mukavasti. Kyllä, ei siinä mitään, ei ole kiire enää mihinkään. Ja toivottavasti Tomi nyt kun se tässä syö jonkun lihapiirakan, niin se väsähtäisi ja nukkus. Ettei sen tarvitse koko ajan kiusata ja aukoa päätänsä. Siihen tulokseen me on täällä tullut, että aina porukassa on yksi kiusahenki, yksi ilkimys. Jos ei se ole Teemu salilla, potkii kasseja ja tuuppi eilen Verttiä mä näin. Ja potki Jarin kassia, jonka mie näin. Potki. Niin sit on joku. Saako esittää kysymyksen näin täältä linssin takaa? Entä jos en olisi mukana? Ja aina on yksi. Tosiaan niin, Niin? päivä oli tosi hyvä. Oho. Ja todella hyvää tekemistä oli reeniporokoissa, mitä siinä veettiin. Ja muutenkin aktiivista jengiä, tosi kiva oli käydä ja tosi kiva on näitä tehdä. Tosiaan ainoa on se kiusanteko, mikä laittaa miettiin, että kauanko näitä jaksaa. Niin, turhautuu.
turhautuuhan siihen nyt väkisin, kun itse yrittää kaikkensa antaa, kaikkensa pistää sielun koko sydämen peliin. Niin Ja yrittää niin, että kaikilla olisi hauskaa. Niin sillä, että kaikki viihtyisi. Mutta mä oon tultu siihen tulokseen, että tarkemmin kun sitä on pohtinut, Tomi on meille rakas ystävä. Me ei ole Tomille vihaisia missään nimessä. Tomi on lihava ihminen. Sillä on paha olla. Me ollaan niin läheisiä Tomille, että Tomi purkaa sen pahan olonsa, sen huonon olonsa, sen huonon vointiinsa meihin. Ja me se sallitaan. Mutta niin kun... Mikä sullakin on? Keskitty. Hei, kuvaas nyt kun mä oon asiaa. Niin erityisen hieno päivä ja siitä iso kiitos kuntokeskus Otteelle, henkilökunnalle, Markolle ynnä muille. Helvetti, totta. Pikku ketsuppia. Oliko sokeroimatonta? Oli. Jatkakaa vaan. Ennätitkö heittää hiilaripäiväksi? En. Ei ollut siitä kyse ollenkaan tässä. Mutta Hei, Tomin nakkiperunat tuli. Nyt täytyy lopettaa. tilattiinko nakkiperunat? Mä otin nakkiperunat sille lasten aterialta. Nakittaja. Aamulla APC-kuortti, ei saa mainostaa. Siellä oli kuulemma huonoja nakkeja, ne ei napsahtanut suussa mukavasti. Tomi itse kritisoi kuntokeskus Otteella näillä sanoilla, että oli hirveän jauhoisia ja niissä oli jotain glutamiinia sun muuta. Että Glutamaattia. asiantuntija kuvaaja Porilehdellä esimerkiksi glutamiininakkeja se sai kuortin APC:lla. Ei ollut hyviä. No, mä tilasin lasten listalta kanssa Tartsanin keihää. Tomille. Ei nyt ei. Pitäis tulla Tomi. Ei. Tänään kun vedettiin ryhmätreeniä, niin sanoin tytöille siinä, että nyt fokus takareisi pakaraa. Niin Tomi, näin siis elävästi, kun Tomi alkoi keskittyä niiden tyttöjen takareisiin pakaroihin. Tiedätkö, kuinka vähän tästä jää niin enää käyttöön tästä? Et sä vittu näitä leikkaa. Ei jumala. Mutta tytöt sanoivat, että oli hyvä reeni. Se on pakko, koska fokus oli takareidessä, heidän oma ja Tomin. Tehdäänkö me tänä vuonna enää toista videoa? Jos me jaksetaan. jos kuvaaja muuttaa vähän asennettaan. Vittu mä sattuu tää. Mä oon niin väsynyt. Nyt sillä on taas paha olla. Sillä on taas paha olla. Mutta Pistä kamerani helvettiin jo. pitemmittä puheitta. Ei tässä oo säännö. Oi. No niin. Hei. Joo. Nähdään taas. Nähdään. Moi. Eikö se mulle sanonutko? Nyt sanoin sulle. Taas se nypleistä. Salakavaa. Se on kun kävellään. Lumisilla kengillä ja painautuu. Se lumi painautuu näihin portaisiin kiinni, niin se on sitä ikävä, sitä saa millään irti sitten. Kai mistään välitetään ja eletään niinkin pellossa. Ei välitä mistään.